Oho. Se meni. Mä hukkasin. Ei se poltti kolme. No niin. Eiks mäkin eli kun on löydettä hapa? Ei löydy happoa. Oho, tämä en ajattelin, että alkaa jymymään. Tähän mä heitetään ohi. Johonkin täällä. No se on jo teurasti. Oho. No niin, varmaan. Murran saatana suu. Niin, sun piti Ile keittää. No niin. Otaatko mä näitä vaan maallikset, saatana pellepoikainen, kun niin. Mä en niinkin käyttänyt ruohonleikkoa. Just. No niin. Anna mennä. Lettu se menee! Perrekele! Mä en nyt kertoa Auta se! Saatana kaatuu koko piha. Toi järvekin kaatuu. Ai! Nyt se... Anna mennä. Anna mennä, saatana! Mä ajan sunkin yli. Vittu! Sana! Et sä pääse kun 20 senttiä. Vittu ajan tori yli. Nyt se tulee ja... Ei jumala. No niin. Jätkä pelkää saatana. No niin. No niin. Leikka, Katsotaan, ei oo jätkällä voimaa. Ei oo No niin, saatana. anna leikata. Ei oo pojalla voimaa. Leikka. Ei oo pojalla voimaa. Näytä saa malliksi. Sulla on Kyllä ei sun voimakea. näytä saa malliksi. Kato, tarvit pikkusen hapaa. Sun peikka. No niin. Mitä mä vaan? Pukkaa nyt perhana. Purista perseestä. Ai. Kato. Mitäs tältä pojalta hoitaa? Ai täältä. Sinne hyyti. Hyytyy saatana. Ota mä otan asti. Ostiva sieltä niin No niin. Verppa samalla. Mä otan asti. Voit tietää niin se häirittää sua. Tarvii tänne. Vittu te. Täällä on. Mulla on vähän väärällä puolella. Tää. No täältä puuttuu. Vittu teidän kanssa. No niin. Se vittu kehtis. Vedä tolle noin samalla. Helppoa. Taas saattaa Niin, ne valmiiksi leikatut kohdat. Ja kuva.